luotisuora väylä edessä, 340 metriä pitkä, jossa Autti reunustaa koko ajan vasemmalla puolella ja upean näköinen bunkkeri oikealla. Tässä minun suositukseni on otat vahvan tähtäyspisteen takana olevasta puusta, joku niistä, ja lyöt kunnon lyönnin, nimittäin suora lyönti ihan vaikea lyönti, mutta se on meidän pyrkimys. Piitsille päästiin, eli mun avaus vähän eksui oikealle, tultiin tähän väyläbunkkeriin, mutta tää ei ole ollenkaan niin hassumpi paikka. Mulla on vaan 105 metriä jäljellä ja kun mä muistan vaan lyödä rauhallisesti sillä lailla, että osun eka palloon, niin mä luulen, että mä osun tuohon greeniin, että katsotaan mitä tapahtuu. Eihän tää golf niin vakavaa ole, että aina välillä kannattaa vähän pysähtyä ja katsella kauniita maisemia. Mutta tosi ei se niinku birdie-putin voittanut tää ole. Eikä suoraan mene.